pian saat unohtaa realmit ja guutiot. Elikkä tässä tulee uusi palvelin ja IP:tä ei tuu vielä. Okei. Elikkä tää alkaa silleen, että sä spawnaat tähän ja tänne tulee kyllä lisää asioita tänne spawnille, joo. Sitten tässä on tällaisia shop, sitten täällä on joku talo, en tiedä. Ja sitten täällä on vähän comment blokkeja, mutta tästä kun painaa pääsee Axe PvP-areenalle. Ja oho, täällä on vähän liikaa kavaa, mutta tällaiset kavat sulle tulee. Eli vähän kaikenlaista. Ja näissä sun pitää pukea päälle ja en tiedä. Sitten jos sä haluat rakekuitottaa tai muuten vaan poistua, jos sä oot voittanut vastustajan. Niin sit sä painat tosta. Ja sit tässä kestää hetki, koska tuolla on vähän kaikenlaista. Niin sit se klearaa sun koko inventorin ja sit sä pääset tänne. Moikka!